Huomenta, huomenta kaikille, se olisi nyt torstai-aamuja. Torstai-aamuja, mä tässä justiin huomasin, että täällä oli, tää on, kun kännykästä kun pystyy katsoa näitä eri juttuja, niin täällä oli tämmönen kun, tää on 8 tuntia sitten laitettu tää juttu, ja tää on sekainen, joku sekainen sivusto, Ylilauran sivusto, ja Ylilauta väitti täällä, että kun mä katsoin Wikipedian mukaan, niin ei siellä lue Wikipediassa, niin Ylilaudalla on kuva 1950-2001. Hei, 2001 on täällä ja se on tänään laitettu 2000, se on 8 tuntia sitten laitettu tänne. Ja täällä on sen kuva, ja sit kun sitä kuvaa painaa, niin tässä lukee, että muka olisi Angus MacIverin roolista tunnettu Richard Anderson on kuollut 69-vuotiaana. Wikipedian mukaan siellä ei lue, että se olisi kuollut. Ja sitten tämä tuli putkahti meikäläiselle 8 tuntia. Tuossa se on 8 tuntia sitten ollut Ylilauran postauksissa. Saatanan Ylilauta postailee. Ja mä yritin Wikipedian mukaan käydä katsomassa, että se olisi muka Richardin Anderson olisi muka kuollut. Ja eikä Wikipedia sano yhtään mitään, että se olisi kuollut. Yleensä Wikipediaan tulee tieto, että se olisi kuollut, niin ei siellä lue. Niin Ylilauran mukaan, Ylilauran kirjoitusta ja sen kuvan perusteella, kun siinä on sen kuva, missä lukee 1950-2001, kun siinä jotenkin siinä sen näin oli, että se olisi kuollut 69-vuotiaana, mutta miksi ei Wikipedia sano sitten mitään, että se olisi jo, ja tullut mun, olisi tullut meikäläisenkin tieto, että se olisi poistunut meidän keskuudestamme. Kyllä siitä olisi puhuttu paljon, että Mr. MacIver, kun Mr. Angus MacIver olisi lähtenyt sitten. Täällä on kuva, joo, 2001. Ja 1950 se on syntynyt, 50 syntyi 1950 ja muka olisi kuollut sitten 2001. Niin miksei silloin, miksei jo, nyt eletään jo 2019. Miksei meikäläisen korviin olisi muka kuullut sitä, että se olisi kuollut. Kyllä mä olisin kyllä tiennyt, jos olisi 2001 lähtenyt, Mr. MacIver olisi kuollut 2001. Niin mitähän toi Ylilauta nyt meinaa. Mutta ei siitä sen enempää, on se kyllä paskapaikka. On se kyllä, että ne jaksaa tollasta väittää, ja sitten ylläpito kattoo läpi sormien, että antaa mennä vai ei meitä kiinnosti. Mutta ei siitä sen enempää. Nyt mä laitoin kahvit, ja oikein mukavaa kahvihetkeä kaikille, aamussa kahvihetkeä kaikille, ja tänään on sitten ihan normaali päivä sitten, että ei, tänään ei meikäläisen bussikortti laulata meikäläistä Tampereelle, tänään ei lähetä Tampereelle. Tänään meikäläinen ei sitten mene Tampereelle tänään. Se ei ole Tampere-päivä tänään, se on loppu. Se loppu eilen, se Tampereen käy pidemmässä. Ja näin. Sitten siihen olisi pitänyt, kun se oli niin kuin 3 päivältä 33, noin yli 30, plus siihen pitäisi laittaa se, kun mä kävin elokuvissa, niin sekin raha olisi pitänyt katsoa siihen 2 kertaa, että käydään elokuvissa uudestaan ja tullaan takaisin, niin siihenkin pitää katsoa se 11 € plus lisäksi. Eli jos oli 30, niin siihen 11 € lisää, niin kyllä se aika hintava on. Kyllä se yli 50 voi huutaa se toi niin kuin 50. Eli jos se 4 lasketaan, mä voisin katsoa. Katsotaan, mitä se nyt tekee todellisuudessa. Eli 6 kertaa, jos se voi kertolaskulla laskea, kun mä en ole kertonut oikein asiantuntija, niin lasketaan se kännykällä nopeasti. 6 kertaa 5,50. Olisi 33 €. Siihen plussataan sitten toi 11 €. 44 €. Sitten se miinustetaan. 44 € miinustetaan. No ei siitä jää kuin 25 € sitten itse maksettavaa siitä. Jää 25 € sitten itse maksettavaa, kun mä miinustan. Eli lasketaan, se oli
8, kun se on 1, 2, 3 päivä se tulee 1, tuossa tulee 1, 6, se on 8 kertaa 50. Eli se olisi 44 euroa 4 päivältä, ajatelkaa, kun mä kävin lauantaina elokuvissa, ja sitten ennen sitä, sitten 3 päivää oli Tampereen matkoja, niin se on 6, ja siihen tulee vielä 2 päivää, niin kuin 2 matkaa lisää, niin se on 8. Ja siitä, ja kun ne 8, niin se on 44 euroa, se miinustetaan 60, siitä miinus 69, mitä mun bussikortti, kuukauden bussikortti makso, niin jää. 25 euroa jäisi sitten ylimääräistä. 25 euroa siitä jää. Eli 25 euroa. Näin. Niin ei se sitten sen pari on tuu, että jos mä, ne rahat, mitä mä käytän 4 päivällä, on 44 euroa edestakasi. 8 kertaa, kun mä liikun edestakaisin Tampereelle 8 kertaa 4 päivällä. Niin sit siihen jää 25 euroa, niin kyllä se aika halvaksi se bussikortti tulee, jos se 25 euroa niin kun jää sitten meikäläisen osuudeksi, jos on 69 euroa bussikortti. Ja siitä sitten, jos mä rahalla menen ton 4 päivää, mä menen rahalla, se on 44 euroa. Plus sitten bussikortti on 69 euroa ja siitä jäisi vain 25 euroa bussikortti, jos se laitetaan se rahaa laitetaan siihen bussikorttiin, se 44 euroa plus sitten se plus loppu, mitä se maksaa, se 69 euroa, niin mä 25 euroa se, että noin suurin piirtein tulee maksaa se bussikortti. Kyllä se halvemmaksi tulee. Miten se olisi sitten tehnyt tuolla? Katsotaan sitten, jos mä menen 5 päivää. Eli mitä se tekee sitten, jos mä menen viikon, jos mä olisin viikon kulkenut Tampereelle, niin se olisi sitten, vitsi kun otan väärää tuosta, tuolta. 10 kertaa se 5,50. Se olisi 55 euroa sitten, miinustetaan se sitten sillä 69 euroa, niin ei siitä jäisi kuin 14 euroa sitten siihen laittaa lisää, 14 euroa laittaa lisää, niin sillä saisi jo sen kuukauden bussikortti. Niin kyllä se vaan näin menee, jos mä viikon menen rahalla, 2 kertaa edes takaisin, aamulla ja illasta kotiin viikon, 5 päivää, maanantaista, niin kuin maanantaista perjantaihin. Niin, eli 10 kertaa menen edestakaisin Tampereelle, niin se on jo 55 euroa, ja sitten kun siihen laittaa sen 14 euroa lisää rahaa, niin saisi kuukauden bussikortti. Näin se vaan menee. On se kyllä hurjaa tää juttu, että näin se vaan menee tää homma, että sekin pitää ottaa huomioon se, että lauantainakin 2 kertaa edestakaisin, se on jo 8 kertaa. Nyt kun mä kävin tuossa kolme päivää ja 2 kertaa edestakaisin kuljen, niin se on 6. Ja sitten vielä se lauantai ennen tuota 3 Tampereen reissupäivää, niin siitä tulee 8. Ja sitten kun siellä olisi vielä yhden ylimääräisen päivän siihen lisäksi, niin kyllä sen huomaa, että hintaa tulee. Että kyllä se kannattaa ottaa se kuukauden bussikortti. Nyt mulla on aikaa sitten kulkea bussilla Ideaparkkiin, jos mä haluan lähteä sinne Ideaparkin suuntaan, koska mä haluan sinne. Mun ei tarvitse kysyä kyytiä, että hei, mä tarvitsin kyydin Ideaparkkiin. Ei mun tarvitse kysyä kyytiä keltään sinne, kun mulla on bussikortti, mä luikautan sinne. Nyt mä pääsen sitten lähteen videoliikkeeseen, jos mä haluan sinne, niin mä voin luikahtaa sinnekin koska tahansa videoliikkeeseen. Kattelen vähän videoita ja muutenkin lähtee Tampereelle ihan sillä, että mun ei tarvitse kysyä keltään, että lähtisikö joku heittämään Tampereelle, kun mä menen Tampereelle, kun on bussikortti. Mä tarvitsen vähän paperia täältä. Vessapapiakin mun pitää ostaa. Ja mun on paperitkin loppu. Vessapaperiakin on enää 1 rulla. Siitä oli kyllä mulla huikeet määrät tossa, niin se on kyllä kestänyt pitkään toi vessapaperit ja talouspaperiakaan mulla ei ole yhtään. Pitää hommata tosta sitten. Niin. Mut joo, ei tässä mitään sen ihmeempää tähän aamun heti, että tässä aamussa, niin katsotaan mitä muuten tää aamu tästä tuo tullessaan tämä päivä sitten. Ja tässä on vähän pientä meininkiä tähän aamuun, nyt sitä kahvia, mä oon ottanut lääkkeen tosta ja
lääkkeet on otettu naamariin ja hampaat on pesty ja hajusteet on laitettu ja vaatteet on melkein tsekattu vaatteet, että mitkä vaatteet lähtee tänään käyttöön. Ja tällaista. Ja sitten pitää ottaa kirjekuori. Mun pitää ottaa toi yksi lappu tuosta messiin, että siitä saadaan tulosteita ja tämmöistä. Mutta muuten menee ihan jees. Että on se kyllä aika härskiä, että voidaan näyttää tommonen, että se olisi muka niin muka olisi lähtenyt 2001 muka poistunut meidän keskuudesta. Mutta kun Wikipedian mukaan siellä ei lue niin. Yleensä Wikipediassa sieltä, kun laittaa sinne tietoa, ihmisistä tietoa, niin ne yleensä kerrotaan netissä heti tieto sieltä, että se olisi poistunut. Mutta näin se vaan väitetään 8 tuntia sitten, ne mukaan on väittänyt, on kuva, mistä kuvaa klikkaamalla, on se, koska on syntynyt ja koska on menehtynyt, niin sen mukaan lukee, että se olisi poistunut, mutta sitten Wikipedian mukaan ei ole mitään tietoa mukaan Wikipediassa. Mutta ei siitä sen enempää. Näin se vaan on. Mutta tämä on ihan jees meni Tampereen reissut ja ainoa mikä mua jäi harmittaa, niin ne Frenkelin sapuskat. Mua harmittaa, kun mä en tänään pääse käsiksi Frenkelin sapuskaan. Tänään ei ole ruokailua sitten. Ei ole mitään ruokailua, kello on 10. En mä vielä rupee mitään syömään. Mä oon tunti sitten herännyt. En mä nyt vielä rupee mitään sapuskaa syömään. Mä oon tunti sitten herännyt, ajatelkaa. Tunti sitten herännyt. 9 aikaa on noussut ylös, enkä mä nyt rupee vielä syömään mitään. Joo. Kun moni on tähän aikaan jo noussut ylös jo... Sanotaan, että 4 tuntia sitten, ainakin 4 tuntia sitten, kun moni nousee 7-6 aikaan ylös. Tai jotkut nousi jo aikaisemminkin. Jotkut on jo noussut varmaan 5:ltä ylös. 5 jälkeen ylös, niin kuin mä oon noussut. Ja moni on lähtenyt liikenteeseen, että ei tää monelle olekaan tää aika, että nukutaan ensiksi 1:30 asti ja sitten vasta lähdetään liikkeelle. Niin ei tää ole yleensä tämmönen, että kun ollaan töissä, niin töissä lähdetään niin aikaisin ylös, että varmasti oot niin saatanan väsynyt. Näin se vaan menee, mutta kun näin se vaan menee. En mä pääse nukkuun ennen 12, millään mun ei kannata mennä sänkyyn nukkumaan ennen 12, ei millään pyöriin sänkyyn. Jos en mä ole niin väsynyt, että mä menen sänkyyn ja sammun saman tien kun sauna lyhtyy, niin sitä asiaa on erikseen. Mutta jos ei mua niin paljon ole väsytä, niin mua ei saa nukkumaan ennen 12. Ei sitä kirveelläkään. Jos mä yrittäisin mennä 8-9 aikaankin sänkyyn, niin siitä ei tule mitään. Ei mun kannata mennä pyöriin sänkyyn 9 aikaa. Näin. Ei ole mitään järkeä mennä sänkyyn pyöriin liian aikaisin, kun siitä ei tule mitään. Sitten sä vaan pyörit siellä ja sä et saa nukuttua. Sitten kun sua oikeasti väsyttää, niin sit sä voit nukahtaa jo aikaisemmin. Näin. Ja sitten justiin tuossa siellä kysyttiin, että onko mä käyttänyt mitään kaikenlaisia niin kuin nukahtamiseen melatoniinia. En oo tarvinnut, enkä tule tarvitsemaankaan niitä paskaa melatoniinia. Enkä mitään muutakaan tällaisia nukahtamiseen tai mihinkään tällaiseen tiettyihin juttuihin mitään tarvitse. Ainoa, mitä mä käytän, niin kahvi ja verenpainelääkkeet. Ne on melkein sen ainoa tässä niin kuin tämmönen, vähän niin kuin semmoinen, mikä on, että kahvia pitää vähentää. Sen takia mä oon yrittänytkin kahvia vähentää, ettei verenpaineet nouse liikaa. Niin tällaista. Mut joo, ei tässä nyt mitään ihmeempää, niin tämmöistä tällä kertaa tähän aamuun jo. Se olisi sitten tästä sitten tunnin päästä varmaan liikenteeseen. Tunti meni jo. Aika nopeasti se tunti meni, kun mä heräsin. Ajatelkaa. Aika nopeasti tunti meni. Kello jo 10. Mihin se tunti luikahti? Hitto, se meni nopeasti, kun mä tässä heräsin. Pesin hampaat, heräsin. Olin hetken, pikkusen laitoin tässä viestiä tässä koneella. Ja nyt vastataan kahveen. Tunti meni aika nopeasti. Se luikahti niin uskomattomasti toi tunti. Mä ihmettelin, että mihin se tunti meni. Hitto, se tunti luikahti. Se on mennyt ihan uskomattomasti toi. Luikahtanut toi. Tunti luikahti niin, että lähtee. Se meni ihan luikauksella. Mut joo, ei tässä mitään mukavaa, niin kun sanottuna torstaipäivää kaikille ja vielä sanottuna oikein makoisaa viikonloppua. Se tarkoittaa sitä, että se on viimeinen viikonloppu. Eli voidaan sanoa, että oikein mukavaa viimeistä marraskuun viikonloppua vuonna 2019. Voidaan sanoa sitten, että ensi vuonna taas nähdään uudestaan.
vuonna 2020 nähdään sitten uudestaan. Tässä on sitten viimeinen viikonloppu menossa. Ei voi sanoa, että olisi niin kuin viimeinen viikonloppu, tai toisteksi viimeinen, miten se nyt sanoo, mutta viimeistä viedään nytten. Kokonainen viikonloppu viimeistä, tämä on lauantai, on perjantai, on lauantai, on sunnuntai, niin tämä on ihan viimeinen. Ensi viikolla se on vain lauantai on ainoa. Nyt ei ole viimeinen, nyt ei ole vielä viimeinen lauantai tulossa, vaan se tulee ensi viikolla, se ihan marraskuun viimeinen lauantai ja viimeinen perjantai, mutta ei voi sanoa, että viikonloppu olisi kokonainen viikonloppu, kun se sunnuntaina alkaa joulukuu. Eli että tänään on sitten kokonainen viikko maanantaista sunnuntaihin, kokonainen viikko on tänään maanantaista sunnuntaihin, ettei se katkee missään vaiheessa, se on yksi viikko, on 7 päivää. Joo, 7 päivää on yksi viikko ja se on nyt kokonaan ja ensi viikolla se on puolikas, se on yhden päivän puolikas se on. Ja sitten sunnuntaina hartaudutaan siihen jouluun odotukseen. Näin. Mites se? Joulukin loppuu aika nopeasti, tai joulukuu loppuu aika sillain nopeasti. Tiistaina on jouluaatto, sitten tiistaina vaihtuu vuosikin. Näin. Se ei alkaa heti olisi nyt saanut olla sitä, että alkaisi maanantaina, mutta ei se ala. Joo. Aika jännä. Tammikuu alkaa keskiviikkona, helmikuu alkaa lauantaina, maaliskuu alkaa sunnuntaina. Sitten huhtikuu alkaa keskiviikkona, toukokuu alkaa perjantaina, kesäkuu alkaa sitten maanantaina. No kesäkuu alkaa ihan normaalisti ihan alusta maanantaina, se menee ihan jees. Heinäkuu ei me, elokuu ei me, ei, lokakuu ei, marraskuu ei, ei. Se on yksi ainoa, ensi vuonna on yksi ainoa niin kuin kuukausi, koska kuukausi alkaa ihan maanantaista. Sillä ja joka sitten noin muut kuukaudet alkaa niin tyhmästi, että niin kuin tiistaa, keskiviikkona, lauantaina, sunnuntaina, keskiviikkona, perjantaina. Sitten kesäkuu alkaa ihan normaalisti kesäkuu sitten, että kesäkuun ensimmäinen päivä on maanantai siitä sitten eteenpäin. Muut alkaa sillai perjantai, lauantai, sunnuntai, keskiviikko, niin ne menee sillai keskellä viikkoa yhtäkkiä. Ahaa, se vaihtuikin. Joo, mutta ei siitä sen enempää näin, se vaan menee ensi vuonna. Mutta ei siitä sen enempää, ne alkaa miten alkaa ja mä en tiedä onko tänä vuonna ollut yhtään, mä en tiedä montako kuukautta tänä vuonna on ollut sillä, että sun ei tarvitse katsoa kuin kalenteri. Aha, kalenteri ensimmäinen päivä. Se alkaa niin kuin sillä, että se alkaa, se vaihtui jo sunnuntai, sitten hypätään keskiviikkoon tai jotenkin, niin menee sillain mukavasti. Mutta ei sitä mitään, ei sille noille vuosille voi mitään, ne alkaa miten alkaa, eikä niistä sen enempää, mutta jännä katsoa noi, että miten aina kuukausi vaihtuu. Että missä kohdassa se kuukausi menee täsmälleen sillä, että se alkaa koko kuukauden, se kuukauden ensimmäinen päivä on se maan ihan alkuun. Maan ensimmäinen maanantai, tiistai, siitä lähdetään niin kuin liikkeelle ensimmäisestä päivästä. Eikä sitten, että hikinen sunnuntai, ensimmäinen päivä, toinen ja kolmas, tai sitten lauantai, ensimmäinen päivä, sunnuntai, toinen, kolmas, neljäs ja niin edespäin. Näin. Mutta ei siitä sen enempää, niin mä päästän teidät nyt sinne kouluun, päästän teidät sinne töihin, ja päästän viettämään teitä nyt oikein hyvät koulupäivät teille torstaille, ja oikein hyvät työpäivät teille torstaille, ja oikein ratkiriomukasta viikonloppua teille, sit kun se ajankohta koittaa, niin teille ratkiriomukasta viikonloppua teille kaikille. Meikäläinen se alkaa 4 jälkeen tänään. Mutta ei mitään, mä toivotan teille hyvät viikonloput kaikille ja katsellaan mitä tässä tapahtuu. Ei tässä mitään sen ihmeempää, niin oikein mukavaa torstaita kaikille.
pitäkää lippu korkeana, tanko liukkaan, jos ei omat riitä, ja pitäkää toisistanne hyvää huolta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mä alan tässä valmistautuun ja otan yhden kirjekuoren tosta, mihin mä noin laput pistän messiin kirjekuoreen ja tällaistani. Ei muuta kuin oikein makoisaa torstaita kaikille.